One Dry Wash-aine on loistavaa peilien pesemiseen, samoin kuin ikkunoiden pesemiseen. Nyt tuli vähän liian rankka. Eli tälleen näin tästä. Ei muuta kuin pistetään ainettavaan pintaan. Annetaan vähän aikaa vaikuttaa. Tää on aika pitkään ollut nää liat tässä näin talven yli. Ollaan Espoon Golfseuran Cadin Harri Minkkisen kopissa. Ja täällä on tämmöset peilit sitten golfswingeja varten, että voi vähän katsella sitä omaa swingia peilistä. Ja nyt putsataan yksi näistä peileistä. Tosta aikaa aletaan pitkällä. Eli sen verran tuli ainetta. Ainetta tuli sen verran reilulla kädellä, että voidaan vähän vielä vaihtaa noin. Tuollaisella kostella kelillä nyt kun sataa, niin on sellainen tilanne, että vähän hitaammin toi kuivuu toi aine. Pikkuhiljaa se kumminkin on kuivunut, ja sitten otetaan puhdasrätti ja kuivaillaan toi alue ja kiilotetaan se. Ja siihen tulee puhdas, miellyttävä pinta. Eli lasien peseminen ja ikkunoiden peseminen, peilien peseminen on One Dry Washilla kyllä äärimmäisen helppoa. Näin äsken pestiin toi alue tuossa lähikuvassa ja sitten pistetään tästä vähän tämmönen no yhtä laaja alue, vähän laajempi alue kuin äsken ja pistetään tää näin. Noin. Ja sitten otetaan toinen viina ja kiilotetaan tää alue puhtaaksi. Kiiltäväksi. Noin semmonen miellyttää vahvainen pinta. Ja jos käy silleen, että ensimmäinen kerta ei vielä pese riittävän kirkkaaksi, niin sitten ei muuta kuin toinen pesukerta, niin johan alkaa tulla kirkasta. Jotta saadaan testattua aine kunnolla, niin pestään nyt sitten koko peili. Ei jätetä niin sanotusti hommaa kesken. Otetaan tuo peili puhtaaksi, niin Harrin on hyvä tulla ensimmäisten valmentajien kanssa sitten tänne koppiin. Vähän treenaamaan taas swingia kuntoon. Terveisiä vaan Harrille. Tosiaan pieniä alueita kerrallaan. Eka One Dry Wash suihketta mahdollisimman hienoja käsillä suihkeaa tuohon pintaan ja ensimmäisellä liinalla pyyhitään pois ja sitten sen jälkeen toisella otetaan kiilotus. Siinä meni kenttämestari Mikko Eksistä Toyota Hiluxilla takaa. Taas vilahtaa peilissäkin. En tiedä miten tää. Sitten sinne kuvaan näkyy toi osa kentän puolella. Hohtavan puhdasta suorastaan. Tää on niin helppoa, että saattaa olla, että joku One Dry Washin innoittamana innostuu nykyistä enemmän pesemään vaikka ikkunoita. Tässä ehkä viittaa ennen kaikkea itseeni, joka sanotaanko nyt tuonne perinteisellä menetelmällä vieläpä kun vaimoni sattuu olemaan kohtuullisen pedantti ihminen, niin on ollut aika haastavaa saada niitä ikkunoita riittävän puhtaaksi ja siinä on mennyt turkasen paljon aikaa. Ne kerrat kun olen tähän hommaan ryhtynyt, niin luulen, että tällä systeemillä niin voidaan saada aika fiksuja lopputuloksia kohtuullisella vaivalla tuon ikkunanpesunkin suhteen. Se vinkkinä tässä on tämmöset linjat, jotka on pesty koneessa
pesukone pesee nää puhtaiksi, mutta sinne jää, siitä jää varsinkin siitä, jonka on käyttänyt tuon auton pinnanpesuun, talvilian pesuun tai hyvin likaisen auton pesuun, niin sinne jää kyllä sitten tummaa pintaa tuohon mikrohuituliinaan. Se on likainen, mutta likaisen väriseksi se vähän jää. Kyllä mä ehkä sit, niinku, jos sitä ikkunanpesuhommaa lähtee tekemään, niin mä ottaisin kyllä niinku ihan uudet liinat ja jopa niinku vaihtaisin niitä mikrohuituliinoja kohtuullisen usein, että varmasti sitten on niinku parhaat mahdolliset työvälineet käytössä. No niin, se on puhdas.